No niin, sitten puhutaan juoksijan tärkeimmästä välineestä eli juoksukengästä. Ja varsinkin siitä, että mitä aloittelijan kannattaa ottaa huomioon, kun valitsee ensimmäistä juoksukenkää. Juoksukengän valinnassahan vaikuttaa tosi paljon sukupuoli, totta kai myös paino ja tietenkin se alusta, millä juostaan. Tärkeintä tosissaan se kengän valinnassa olisi se, että se jalka istuu siihen kenkään mahdollisimman hyvin. Ja siihen vaikuttaa tosissaan se, että millainen lesti siinä kengässä on. Sen takia, kun mennään kauppaan ja lähdetään valitsemaan sitä kenkää, niin mä suhtautuisin aika avoimin mielin siihen, että miltä brändiltä se on. Ja kokeilisin mahdollisimman montaa mallia, että miltä se tuntuu täältä päkiästä. Sitten samalla tavalla esimerkiksi täältä kantapäästä tai sitten holvikaaren kohdalta, että se pitää olla kaikista kohdista riittävän istuva sen kengän. Sen kengän pituuden suhteen, niin mä itse tykkään suhtkot napakoista kengistä, eli mulle ei jää kuin muutama milli tänne tilaa. Et se riippuu totta kai tosi paljon juoksutekniikasta, mutta kyllä pieni turvaväli tonne kannattaisi jättää, eli sanoisin, että noin 0,5 senttiä. Ja sitten kannattaa kaupassa kuunnella tosissaan niitä asiantuntijoita, että rohkeasti kysyy, jos on jotain kysyttävää, koska ne osaa kyllä auttaa sitten.